Ma hosto la vi ho art. O mi sfera un po' graffi, capo.
spita pe mine, bă. Mama. Lise viso, sels mia. Jo pleris skrua, nu mun dai amu sagt en gila i väska, ma kvelle. Vanko, Einar, amsu porsani feit en gila i. Ja ilka, ta tälle sentua, ei tälle kuin tuostiin, ei saa leikata. Ja kaltä ei osaa leutsikin. Kilaalan muhti, niin pisko hikirahkuun. Kyllä sitten. Ei tanka pääse kirja kuin koske. No man, no. Tänä saa, no bensiinä vitsä piili. Niin välte ei ole hunni, kun kukte bensistä suuna. Essu ja statta pöylä. Käskellä. Kiekko, niin missä? Missä se lei, nuola kakantu. Vuoi fasta vaikka stasti, kun jää tuossa. Mä olen jotain pitchoja, mun pitchoja.